lisäksi tänään joukkueen saattelee kentälle Mikropojat 0607 ja tietysti Ekströmin johdolla Jesse Viita, joukkueen kapteeni numero 4 ja saattajana Ville Hedman. 7 Jesse Mäntylä, saattajana Aleksi Myllymäki. 9 Emil Kivis, saattajana Verneri Vehviläinen. 11 Jere Valtonen ja saattajana Joona Pulkkinen. 15 Teemu Sulonen, saattajana Eeli Ojala. Ja hyvät naiset herrat, ensimmäistä kertaa Järvenpään maidassa 20 Tuo Kojan ja saattajana Akseli Kärki. 23 Oskari Vilvainen, saattajana Aatu Ranta. 24 Karl Engelvuori ja saattamassa Auli Martikainen. 31 Eetu Teljo ja häntä saattaa Santeri Pihlajamaa. Asen Tauva, saatteet molemmissa käsissä Anu Seder ja Mikael Mainio. Ja 33 Sami Autosala ja Salma Syrjänä, saattajina Juho Kerta Kosonen ja Osku Pesola.